Miksu ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa maistetaan osteria. Ja minä vielä maistan ensimmäistä kertaa. Joten eikö aloiteta? Eli mulla on tässä valmiina kulho tai kippo, jos tarvitsee. Sitten mulla on sitruunamehua, jolla varmistetaan, että se on elossa. Ja nyt panen pari tippaa mehua. Yksi ja kaksi. Ja nyt Ja nyt minulla on tässä tää osteri ja sit se vaan pannaan suuhun. Ihan hyvä. Vähän kirpeää. Ja tässä maistui tämä sitruuna. Ja tää oli itse asiassa herkullista. Joten kyllä mä tälle on mä 5/5 ja suosittelen maistamaan tätä. Ja tässä oli myös tämmönen juttu, että pian tulee sitten semmonen video, jossa mä voin ehkä maistaa simpukkaa. Joten peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte, ja tilatkaa mun kanava, jos te ette ole vielä tilanneet, ja kertokaa kavereille. Se on moikka!